Beamersin radan numero 2 erittäin Oulun oma poikamies. Kavasti Nesa siellä lämmittelee renkaita. Nimimerkki Beamers. Meillä päin myös tunnetaan mies nimellä Beamers. Ja siellä uusi nainen kierrossa taas radalla numero 2 Beamersillä kyydissä. Pysytkö enää näiden naisten nimissä mukana? Minä olen tippunut kärryltä ajat sitten. Miten sinulla Tuukka? Kuka siellä on repsikkänä Beamersillä? Nyt en osaa kyllä sanoa tähän mitään, mutta tosiaan Janne Kojo radalla numero 1 ja Esa Tavasti radalla numero 2. Tavasti mitä nopea. Voitto on rata numero 1, 12.75 ja rata numero 2, 14.6.